mitä ihmettä tää viesti oikein on, mitä Lauri on mulle lähettänyt? En tajuu yhtä. No joo. Hei, tulla hetken. Uusi Verso on uuden sukupolven seurakuntayhteisö luterilaisessa kirkossa. Koska se on vähän vaikea selittää, niin on parempi, että mä näytän sulle, että millainen meininki meillä on. Joka toinen sunnuntai uudella Versolla kokoonnutaan varikkomessuun Pispalan kirkkoon. Tää on ehkä uuden Verson tunnetuin juttu. Varikkomessu on moderni ja rento Jumalan palvelus, missä on ehtoollinen. Tänne voit tulla ihan omana ittenäsi ihan tavallisissa vaatteissa. Kun tuut ovista sisään, niin voit suunnata tänne kirkkosaliin istuu. Messu kestää maks 1,5 tuntia. Siellä onkin näköjään saarna meneillään. Hei, kauanko sun saarna yleensä kestää? Noin 20 minuuttia. Saarnan lisäksi varikkomessussa on musiikkia, rukousta ja ylistystä, ehtoollinen ja rento tunnelma. Täällä ollaan tosissaan, mutta ei totisesti. Jos tuut lapsen tai lasten kanssa, niin 3–15-vuotiaille on omaa ikätasosta ohjelmaa. Vauvojen ja taaperoidenkin kanssa on hyvä olla tässä tilassa. Joka toinen sunnuntai uudella Versolla kokoonnutaan telakkamessuun täällä Hervannan kirkolla. Täällä on rento ilmapiiri, sydämellisiä ihmisiä ja musiikkibändi soittimilla. Jos tuut lasten kanssa, niin pyhäkoulukin löytyy ja messun kesto on maks 1,5 tuntia. Telakkamessussakin on kirkkokahvit. Kahvia on ja läppää riittää. Sen läpän tasosta mä en tosiaan voi luvata yhtään mitään. Messujen ulkopuolella uudella Versolla kokoonnutaan erilaisiin pienyhteisöihin ja pienryhmiin. Pienyhteisöt on kaikille avoimia porukoita, joiden tiedot löytyy meidän nettisivuilta. Ne kokoontuu eri paikoissa ympäri Tamperetta. Niitä on paljon erilaisia ja yhteisöllisyyden ja Jeesuksen lisäksi niissä on usein joku yhdistävä tekijä, niin kuin kiinnostuksen kohde tai ikäryhmä. Yksi pienyhteisö on Future, jossa me ollaan täällä Kalevan kirkolla. Futuressa on porukkaa noin 18-vuotiaista 2–5 ja näissä illoissa aina opetus, musiikkia, rukousta ja yhteinen iltapala. Yeah! Kahvia ja pullaa. Tässä on kyllä sitä jotain. Pienyhteisöjen lisäksi uudella Versolla on pienryhmiä, joihin voi ilmoittautua mukaan tai sitten sellaisen voi perustaa itse. Pienryhmät on noin 5–7 hengen ryhmiä, jossa jaetaan arkea, elämää ja uskoa ja rukoillaan yhdessä. Pienryhmät kokoontuu yleensä ryhmäläisten kodeissa. Meille Jeesus on tämän homman ja koko elämän ydin, ja meistä on ihan mahtavaa tavata uusia ihmisiä. Jos sulla on mitään kysymyksiä, me vastataan niihin tosi mielellämme. Olisi hienoa tavata sut. Toivottavasti nähdään. Oh, fish! Sulla jäi tää. Hei, kiitos. Mikä tää uusi Verso oikein on? No hei, tuu mukaan. Mä näytän sulle.